Nyt olemme täällä Sirkuksen kioskeilla. Ja mitä kaikkea kivaa teiltä löytyy täältä myynnistä? Meitä löytyy hattaroita ja popcornia, rippejä, limuja, sipsejä, karkkeja, erilaisia tikkareita. Eli täältä saa mahansa makeaksi. Kyllä. Se on hienoa. Kiitos. Nyt olemme täällä toisella kioskilla. Edellisestä löytyy muun muassa hattaraa, mitä löytyy täältä. Meiltä löytyy vaikka mitä. Meiltä löytyy hodareita, jääunelmia, kahvia, poppareita, karkkia, trippejä, sipsejä. Aivan mitä haluat. Nyt olemme Sirkus Finlandian suvereenikioskissa. Mikä on ollut tämän kevään alkukiertueen hittituote? No tietysti ne on nämä valohärpäkkeet, jotka on sirkulat vai mitä valoleluja nämä nyt on. Ne on lasten mieleen. Nämä on lasten mieleen. Mitä muuta täältä kioskista löytyy? No siellä on värityskirjaa, Sirkus Finlandia kassi, ohjelmalehti ja sitten Aatosta ja Elmeriä, joka on meidän tämmönen oma pille. Eli tästä voi jokainen ostaa kotiin kivan hauskan muiston Sirkusillasta. Joo. Ja siellä on vielä näitä posliinimukeja ja lippalakkia, teepaitaa löytyy, lastenkuvia ja semmoista pientä. Eli jokaiselle löytyy jotain. No toivottavasti tarpeellista. Kiitoksia.